Hei ja tervetuloa! Tänään sukelletaan syvälle Pirkkalaan ja otetaan selvää, mitkä on ne kaikkein parhaat asuinalueet nimenomaan lapsiperheille. Ja tämä ei ole mitään arvailua, vaan perustuu ihan paikallisen kiinteistöalan ammattilaisen näkemyksiin. Luvassa on siis aitoa sisäpiirin tietoa. Aloitetaanpa kysymyksellä, joka osuu ja uppoaa varmasta aika moneen. Koska jos tätähän me kaikki perheelliset tavallaan etsitään, eikö niin? Sitä täydellistä komboa, missä arki sujuu, lapset on turvassa ja luontoonkin pääsee helposti. Katsotaan, miten Pirkkala tähän toiveeseen vastaa. Tämän koko jutun takana on kiinteistön välittäjä Pasi Rasku, ja tämä hänen ajatuksensa on muuten ihan napakymppi. Kyse ei ole todellakaan vaan seinistä ja katosta. Kyse on siitä koko paketista. Millaiselle koulupolulle lapset päätyy, missä ne harrastaa ja millainen se yhteishenki siellä naapurustossa on. Tämä on se linssi, jonka läpi me nyt katsotaan näitä eri alueita. No niin, tässä on meidän reissusuunnitelma. Ensin katsotaan ihan yleisesti, mikä siinä Pirkkalassa oikein vetää. Sitten tehdään kunnon kierros 4 tosi erityistyyppisellä asuinalueella. Ja ihan lopuksi vedetään kaikki yhteen, jotta sun on sitten helpompi miettiä, mikä näistä voisi olla just teidän perheen paikka. Okei, aloitetaan ihan perusteista. Miksi ihmeessä niin monet perheet päätyvät Pirkkalaan vuosi toisensa jälkeen? No, se ei ole sattumaa. Taustalla on monta tosi hyvää syytä. Tässä ne avainjutut oikeastaan on. Pirkkalassa onnistutaan jotenkin yhdistämään kaupungin palvelut ja maaseudun rauha ihan poikkeuksellisella tavalla. Kunta on myös panostanut ihan valtavasti tulevaisuuteen. Uudet koulut ja päiväkodit on siitä paras esimerkki. Ja hei, se tuleva ratikka, se ei ole pelkästään liikenneyhteys. Se on investointi, joka sitoo Pirkkalan entistä tiiviimmin Tampereen kylkeen ja tukee samalla asuntojen arvon kehitystä. Aika fiksu veto. No niin, hypätäänpä sitten ensimmäiselle alueelle. Tässä on perhe, joka edustaa sitä Pirkkalan modernia ja superhelppoa puolta. Jos uusi ja huoleton kuulostaa hyvältä, niin kannattaa kuunnella tarkkaan. Perheessä kaikki on suunniteltu niin, että arki rullaa. Jos pitäisi nostaa 3 valttikorttia, ne olisi ehdottomasti nämä. 1. uudet huolettomat kodit ilman remonttihuolia. 2. tuleva ratikka, joka tekee yhteyksistä Tampereelle ihan huippuluokkaa. Ja 3. Partolan jättimäiset palvelut, jotka on kirjaimellisesti kävelymatkan päässä. Ja kaiken päälle saat vielä upeat Pyhäjärven maisemat. Ei huono diili. Eli pähkinänkuoressa perhe on täydellinen valinta sellaiselle perheelle, joka kaipaa vähän urbaania fiilistä, mutta ei Tampereen ruuhkia. Ja joka osaa arvostaa sitä, miten paljon helpommaksi tuleva ratikka tekee elämän. Okei, seuraava stoppi. Ja nyt maisema muuttuukin ihan täysin. Nuoliala ja Loukonlahti. Nämä on aktiivisen ja ulkoilevan perheen unelma-alueita. Täällä eletään veden äärellä. Tämä alue on ihan syystäkin ollut aina yksi Pirkkalan halutuimmista. Tässä kiteytyy 3 asiaa. Rantaelämä, yhteisöllisyys ja aktiivisuus. Sijainti Pyhäjärven rannalla on ihan lyömätön. Uimarannat, venesatama, lenkkipolut, kaikki on siinä. Yhteishenki on täällä myös tunnetusti tosi vahva. Ja se uusi, moderni Nuolialan koulu on koko alueen sykkivä sydän. Tällä asuminen on vähän kuin olisi lomalla vuoden ympäri. Eli jos teidän perhe on sellainen, joka rakastaa liikkumista ja luontoa, ja jos ajatus aamuuinnista tai iltalenkistä järven rannalla kuulostaa täydelliseltä, no Nuoliala on teidän paikka. No niin, sitten hypätäänkin paikkaan, joka tarjoaa jotain ihan erilaista. Kurikka ja Lepomoisio ovat vastaus niille perheille, jotka kaipaavat ennen kaikkea tilaa, rauhaa ja sitä omaa pihaa. Täällä toteutuu se klassinen suomalainen unelma. Ajattele nyt, väljää asumista, isoja ja suojaisia pihoja, jotka on ihan täydellisiä lasten leikkeihin. Läpikulkuliikennettä ei juuri ole, mikä teki alueesta todella rauhallisen. Ja mikä parasta, luonto on kirjaimellisesti kotiovella, metsäpolulle pääsee käytännössä suoraan takapihalta. Ja pienemmille lapsille on oma turvallinen Kurikan koulu. Eli tänne muuttaa sellainen perhe, jolle se oma piha, puutarhanhoito ja luonnonrauha on kaikkein tärkeintä. Mutta samalla ei haluta olla liian kaukana kaikesta, vaan palvelut on kuitenkin vain lyhyen automatkan päässä. Täydellinen kompromissi siis. Ja sitten meidän kierroksen viimeinen, mutta ei todellakaan vähäisin kohde, Pirkkalan sydän eli keskustan alueet Suppa ja Kyösti. Täällä avainsana on helppous. Kaikki on lähellä. Keskusta on, sanotaanko, perheen arjen logistiikan unelma. Ja se kaikki kiteytyy oikeastaan 3 asiaan. Lasten itsenäisyyteen, harrastusten läheisyyteen ja tietenkin niihin yhteyksiin. Kaikki tärkeimmät harrastuspaikat, jäähalli, kentät ja se upea Vähäjärven koulukeskus on kävelyetäisyydellä.
Tämä on se ratkaiseva juttu. Lapset voi liikkua itsenäisesti ja turvallisesti. Ja kun tähän lisätään vielä tulevan ratikan päätepysäkki, niin vanhempienkin arki helpottuu ihan uudella tavalla. Lyhyesti siis, jos teille on tärkeää, että arki rullaa, lapset pääsevät itsenäisesti liikkumaan ja julkiset yhteydet on viimeisen päälle kunnossa, niin Pirkkalan keskusta on suunniteltu just teitä varten. No niin, siinä oli meidän kierros 4 ihan erilaista aluetta. Nyt vedetään langat yhteen ja katsotaan, miltä nämä näyttää rinnakkain. Tämä auttaa hahmottamaan sitä kokonaiskuvaa. Katsotaanpa tätä taulukkoa. Tämä tiivistää kaiken aika hyvin. Peri on siis se moderni ja huoleton, ratikka tulee viereen. Nuoliala taas se on sitä yhteisöllistä rantaelämää ja liikuntaa. Kurikka on väljä ja luonnonläheinen, mutta siellä auto on aika välttämätön. Ja keskusta, se on arjen helppouden maksimointia, kun kaikki palvelut ja ratikan päätepysäkki on siinä. Miettikää, mitkä näistä sarakkeista puhuttelee teitä eniten. Loppuun otetaan vielä pari tosi yleistä kysymystä. Ja aloitetaan siitä ehkä polttavimmasta. Mitä se ratikka nyt oikeasti tarkoittaa Pirkkalalle? Vastaus on ihan yksinkertainen. Se on valtava juttu Pirkkalalle. Se ei ainoastaan tee liikkumisesta Tampereelle nopeaa ja ennustettavaa, vaan se on myös todella merkittävä tekijä, joka tukee asuntojen arvonkehitystä koko reitin varrella. Se on siis investointi koko kunnan tulevaisuuteen. Ja sitten se toinen, ehkä jopa tärkein kysymys kaikille vanhemmille. Onko Pirkkalassa turvallista? Ja tähän voi vastata ihan suoraan. Kyllä on. Sekä tilastot että asukkaiden omat kokemukset kertovat samaa tarinaa. Erityisesti niihin lasten koulureitteihin ja kevyen liikenteen väyliin on panostettu tosi paljon, ja siitä Pirkkala saa jatkuvasti kiitosta. Ja hei, ihan lopuksi mä haluan jättää teidät pohtimaan yhtä juttua. Asuinalueen valinta ei ole pelkkää logistiikkaa. Se on päätös siitä, millaisessa ympäristössä teidän perheen tarina kirjoitetaan. Onko se tarina modernista ja helposta arjesta vai aktiivisesta rantaelämästä, luonnon rauhasta ja omasta pihasta vai siitä, että kaikki on lähellä ja elämä on sujuvaa? Valinta on teidän.